Enon veneessä podcast on viihdettä, pääosin tahallisesti tehtyä, joskus jopa tahattomasti. Kaikki jaksossa kuultavat mielipiteet ovat juontajien omia, eivätkä ne välttämättä ole faktoja, totuuksia tai edes logisia. Saati paikkansa pitäviä äänittämisen jälkeisenä aamuna. Kuuntelu on täysin kuluttajan omalla vastuulla. Podcastissa soivat musiikkinäytteet ovat juontajien omaa tuotantoa ja tekijänoikeuslain suojaamia. Niitä ei saa käyttää missään muussa yhteydessä ilman lupaa, ei edes serkun saunaillassa tai naapurin grillibileissä. Tarkoituksemme ei ole loukata ketään. Jaksossa mainitut henkilöt toimivat vain ja ainoastaan inspiraation lähteinä, ja me arvostamme heitä suuresti, vaikka jutut välillä lähtevätkin omille teilleen. Jos tämä kuulostaa sekavalta, odota kun kuulet itse jakson. Kiristä turvavyösi ja nauti. Istu peukkuun ja pyöri. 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 Pom! Hirveästi ei ajateltu tuota kameraa tuijotella, mutta nyt niin kuin tähän alkuun sanotaan, että toista kertaa ikinä Enon vene videomuodossa. Kyllä. Ja nyt meillä on itse asiassa tänään aika monta uutta vibaa tässä, että me tehdään sellainen keissi, kun me ollaan mietitty, että etenkin radion noin mainoslaulut, eli jinglet, eli jinkut, eli jinkun deerukset, niin ne on aika paskoja. Aika useasti. Siellä on hyviä, siellä on helmiä, mutta sitten niin näin lähtökohtaisesti niin kaikki on ihan paskoja. 80% on niin kuin todella huonoja ja huonosti tehtyjä, mutta valitettava fakta on, että ne on just ne huonot, mitkä jää sitten pyörimään tuonne päähän ja korviin pitkäksi aikaa. Joo. Ja se on ärsyttävää, mutta sehän kuuluu markkinointiin, että niin, silloin mainos on onnistunut, kun siitä löytyy keskusteltavaa jälkikäteen. Että jos ei siitä olisi huonoa eikä hyvää sanottavaa, niin silloinhan se olisi epäonnistunut kamppis. Olisi, ja kaiken kaikkiaan niin ärsykkeitähän siellä haetaan, mutta niin kuin ihan oikeasti niin en mä tiedä, miten toi niin kuin, se, että liikaa alkaa joku asia viduttaa, niin miten se niin kuin loppujen lopuksi konvertoi sitten myynneiksi, mutta ei siinä. Niin, Me ajateltiin, että kun me haukutaan radiomainoksia, niin me tehtiin niitä itse. Yes. Ja me tehtiin ne sillä tavalla, että meillä päätettiin, että randomisti arvotaan aakkosiin tiettyjä fraaseja, itemeita ja sitten siitä palveluita, tuotteita, mitä me sitten lähdetään mainostamaan. Sen verran palaan vielä tuohon, että näitä jinkkuja, mitkä jää mieleen, mitkä ei ole hyviä, niin tää huonolta tuntuu. No kyllä se varmaan siellä, mikäs se on? Bauhaus.
niin varmasti oot käynyt siellä. Olen ollut. Et se ei ole vaikuttanut varmasti siihen, mutta esimerkiksi jee, autojerry, niin mä ihan boikotoin sitä kyllä sen takia. 2 kertaa on kyllä käyttänyt autojerryäkin, mutta Otetaan tässä muutama esimerkki. Joo. Sitten esimerkiksi oma henkilökohtainen suosikki. Se ehkä vähän ärsyttää, mutta enemmän se on semmoinen symppis, semmoinen, että tekisi mieli rapsuttaa sitä mainosta, jos se olisi koiran muodossa. Carglass vaihtaa, Carglass korjaa. Vai meneekö Toistepäin. Carglass auttaa, Carglass. Miten se menee? Korjaa, auttaa. Carglass auttaa, Carglass. No joo, mutta niin kuin joo, me tiedetään Jinku ja niin kuin just se, että ei olla liian paljon kiinnitetty siihen huomioon, mutta silti se on jäänyt ja olen ollut Carglassin asiakkaanakin viimeksi tässä 1,5 kuukautta sitten. Noniin. Korjasivat semmoisen tököttimen sieltä. Lensikö nasta vai kivi? Lens nasta ja tuli niin kovaa, että mä pelästyin niin, että tulee koko satanan tuulilasi syliin, mutta ei tullut. Okei. No mutta toisaalta kun sulla on se 3D, itse printattu 3D-auto, niin siihen olisi varmaan niinku ihan perus sudenkoren toki olisi saanut sen paskaksi siitä. No älä niin. nyt rupea. Se on kumminkin kuuluu tuohon niin kuin Bayerische Motorwerkstatt perheeseen tuo kyseinen No niin niin, kärry. sit kun ruvettiin Saksaa puhumaan, niin tästä ei hirveän montaa askelta enää ole, että tuossa kohta Ei, tämä on Eerikan vapaa-alue. joo, ja myös Erika Viikman vapaa-alue. Myöskin se. Niin kuin kokonaisuudessaan Eerikan vapaa-alue. Joo. Mutta nyt ruvetaan katsomaan, tai ei me siis katsota, kuunnellaan. Ehkä voidaan laittaa jotain johonkin sitten kulmaan, jotain niin kuin visuaalistakin, kun saadaan tämä edattua, mutta nythän Edattua. Äijä rupesi puhua svägää. Swagelationi. Niin. Joo. Tänhän voisi tietysti voinut tehdä etukäteen. No, mutta tässä oli... Sä laitoit sen mulle, älä nyt sano niin kuin mailin osoitetta, mutta niin kuin kerro, että mikä siinä niin kuin oli se, missä muualla mä käytän sitä kyseistä mailia, mihin sä sen lähetit? Et käytä töissäsi, vaan henkilökohtainen. No niin, se kertoo jo aika paljon, niin otetaanpas täältä sitten aukinaiseksi tämä asia. Tuossa on Jolpin tekeleet, ne tosta ladataan nätisti naks, jonka jälkeen otamme tästä ja unzippaamme tämän. Nyt kannattaa muuten zipata, koska muisti on kallista. Kannattaa zipata ennen kuin sippaa. Mä laitan nää mun jutut tänne samaan arkkuun kuin noi sun Joo. jutut. Mä oon ihan nimennyt ne omat Ja ne menee sitten siinä järjestyksessä, kun mä oon ne numeroinut sinne. Mutta lähdetäänkö tästä nyt, vedetäänkö randomoidaan, pistetään koko perusteisesti. No ei, mulla on siellä yhdestä jinkusta on 2 versiota, mitkä Piti tehdä 4. Niin, mutta mä tein 5 ja itse asiassa siinä kun sä mälppäsit omias vielä kasaan, niin mä tein vielä 1, mutta se ei tässä nyt kuulu. Elikkä mä haluaisin, että ainakin omista niin noi numerot, 4 ja 5, että ne olisi mun osuudesta viimeiset. Mutta eikö me tässä vedetä silleen vuorotellen? Joo. No niin, ja sen sijaan, että ruvetaan niinku aukomaan mitään programmeita sen enempää, niin tässä Macintosh-tyyppisessä tietokoneessa, niin sehän on se, että kun valitaan ja painaa... Kaupallinen yhteistyö Macintosh. Niin, tässä nyt kun on näitä kaupallisia juttuja aika paljon. Ja Roden mikkejä käytetään ja Keisariolut sponsoroi meikäläistä. Ja Alekokkia nyt niinku juodaan. Mun pitää peittää toi Alekok. 0-0. Nonni, haluatko, no mennäänkö me kivipaperisakset, että kumman menee ensin? Joo, se joka voittaa, niin saa valita, että kumpi menee. Okei, no niin. 1, 2, 3. Kumpi aloittaa? Sä voitit. Kivi voittaa. Mie voitin. Kun sulla on 1 enemmän. Ja, mutta mä soitan ne samaan syssyyn, koska ne on saman tuotteen. Okei. No mutta sä saat aloittaa. Anna mennä mistä haluat. Okei, no siellä on, pohjustan sen verran, että numero 1 siellä, siinä on, mulle tuli aiheeksi
polkupyöräily tuolta onnenpyörästä ja arvontakoneesta, niin tosiaan niin mä oon aika paljon noita biisejä tuolla tehnyt ja niissä on aika paljon tuommoista punkkia ja skaata. Millä tehnyt ja mitä tehnyt? Check out the big brain on Brad. Niin, olen tehnyt aika paljon ja koska punk ja ska-punk on lähellä sydäntä, niin polkupyörät oli aiheena ja tottahan toki tässä nyt sitten piti ottaa vähän punkahtavaa kamaa ja tässä nyt tää alkaa tälleen niin kuin sillä catchphraseillä, mikä esimerkiksi voi olla semmoinen mainos, että se soi radiossa sitten niin kuin silloin tällöin ja sitten se väliosa siinä on se, mikä on sitten pitempi mainos, jos Paskamainos, jos pitää noin paljon selittää. fyrkkä vaihtaa ja omistajaa ja sitten se loppu on taas se, niin kuin, se toistoa niin kuin pykkäävä. Annappa palaa sitten. Toy Storya. No niin, annetaanpas tulla täältä. Se oli semmonen ja se oli varmastikin sydäntä lähellä teikäläiselle, koska sähän olet... Niin on polkent. Sä oot polkenta aika paljon ihan niinku Suomen mestaruuksiin asti. Jopa. Niin, mikä naurattaa? No, Etkö pidä saavutuksiasi minään? No en mä niitä Suomen mestaruuksia pidä minä. Kyllä ne Okei. oli Pohjoismaiden, Pohjanmaan Pohjanmaan mestaruudet, Pohjoismaiden mestaruudet ja niin kuin maailman mestaruuskisossa pärjäämiset, niin kyllä ne menee niin kuin noita piirin mestaruuskisoja niin kuin isommalle Okei, tuossa. no joo. En mä niistä ole kaikista perillä, koska minä en pidä pyöräilyä minä. Ehkä noista lyriikoista joo. jonkin verran pystyy. Noista pystyy päättelemään, että sinä pidät pyöräilyä niin kuin, samalla tasolla kuin padelia suurin piirtein, tai liitokiekon heittoa Niin. golf-termillisesti. No ei, kaikki sportti on sportti. Ja itse asiassa pyöräilyhän on noista kolmesta lajista niin ehdottomasti se oikea urheilulaji. Et kyllä se vaatii muutakin kuin perslihaksia. No aika helvetisti, mutta joo. Jos toi oli radiomainos jinkkusysteemi, niin ei tuolla nyt vittu niinku mitään myydä. Et niinku siinä mielessä toi oli aivan sysipaska. Okei, kiitos. No kaikki otetaan Ja paskaa. niin kuin tuossa aluksi, niin se oli semmoista niinku ihme murinaa. Sitten siinä vaiheessa, kun sä teet spandexit jalkaan, niin sitten rupesi niinku ymmärtää, että se oli samanlainen vipa kuin siinä, jos musteet on loppu, niin sua auttaa iglu. Joo. Niin, eli epäselvää paskaa. Älä nyt tuomitse tolleen. Totta kai mä tuomitsen. Tämähän oli tarkoitus se, että niinku me arvioidaan tässä näitä tekeleitä. No, mutta mä pohjustin, että kun mä oon niitä biisejä tehnyt, niin piti ottaa tuo oma leipälaji, eli punkki tosta pois alta. Niin mut joo, okei. Oliko biisinä hyvä? Polje vaan, joo, kyllä se niin kuin, jalan alle käy ja niin Mut kuin, jos ton laittaisi tulemaan Sony Walkman korvalappustereoista silloin, kun on pyörälenkillä, niin kyllähän se rupesi vituttaa. Sori. Okei. Ei ollut parasta kyllä jolppia tämä. Joo. No, kyllä Mutta sait ton pois, niin se oli mun mielestä ihan kiva. Joo.
No, Mennäänkö seuraavaan? Mennään seuraavaan, se on sun vuoro. Ja Mun vuoro. pohjustelepa sieltä sitten niinku omiasi. Mulla oli kans tässä semmosia tiettyjä aitemeita, Hyvät jotka mitä? filsujen nimet. Untitled. Untitled. Sitä mä en muista mikä hää on, mut katsotaan, sit kun mä oon käynyt nuo muut läpi, niin sit mä tiedän mikä se on. Okei, no niin. Joo, ja en mä muista mikä toikaan on, mut kyllä ne sieltä tulee. Noniin. Aloitetaan tällä. Eli mulla oli missiona tehdä farkkubrändille mainos. Niin minähän sitten menin ja tein. Joo. Kuunnellaan se seuraavaksi. Farkujen pitää olla piukat, muuten saattaa olla katseet niukat. Nordemi, missä perse näyttää hyvältä, liian löysät ovat aivan syvältä. Matalat farkut on jalassa villit, paljasta on melkein kriittiset millit. Repalaiset housut on mennyttä muotia, niitä ei enää kannata ruotia. Väri voi olla muukin kuin musta, lopullinen valinta on kiinni susta. Kun Nordemi luolee sun muotoja, jämätyskin kurkusta ruotoja. Tule hakemaan omasi Tokmannilta ja shake your money maker! Okei. Joo. Toi oli taas niinku jinkkuna erittäin hyvä. Niin. Ja Mä luin sen, että mitä tässä piti tehdä. niin, joo. Jinkkuna erittäin hyvä. Vähän ehkä niinku helpohkosti oltiin käytetty loppusointua niinku liikaa. Et siinä, ja kun oli tuommoista räppiä, niin loppusointu sitten enemmän niinku poppiin ja kevyempään musiikkiin, mutta räpissä pitäisi olla nokkeluutta enemmän. Mutta jinkkuna erittäin toimiva, ja kyllä mä näen, että JVG, jos olisi ton tehnyt, niin nehän vetäisi oikeasti... Niin Nordenim niin myis. Niin, että ne ottaisi oikeasti fyrkat fikkaan niin sanotusti. Joo, oli hyvä jinkku, kyllä. Tykkäsit? Tykkäsin, joo. Ja tossa oli, vaikka oli tolleen räppityyppinen, mutta se oli kuitenkin helposti kuunneltava. Että toi voisi ihan oikeasti soida tuolla radiokanavilla. Joo, Siinä jäi kyllä toi brändi jäi vähän epäselvä. Mä en saanut selvää siitä. Joo, se oli Nordenim ja Joo. se tuli siinä vaan 2 kertaa, että mä en ruvennut sitä sillä tavalla, kun ne nyt tekee tuolla radiossa, että se tulee 9 kertaa saman mainoksen aikana se brändi tai se tuotteen nimi. Ja kyllähän ne myy tietysti se, että se jää päähän, että se on Melarest, niin se on Melarest. Kun se on Melarest, niin se on Melarestina myyty sulle ja Melarestina jinkutettu ja Melarestina jäänyt sun niinku takaraivoon ja jäänyt vielä semmoiseksi vitun aivomadoksi, että sä et ikinä pääse sitä eroon. Niin kyllähän tommoset, noi on pahoja, mutta ne on hyviä. Ja tossa ei ollut tarpeeksi sitä toistoa siitä, että mikä se brändi on, mutta nevertheless, niin toi oli tommonen pläjäys. Hyvä, kun mainitsit ton Melarestin, niin entisessä työpaikassani ihan hoilasin sitä Melarest on melatoniini ihan siihen asti, että yksi esihenkilöistä niin uhkas hapettaa mut. Joo, no mutta se oli muutenkin semmoinen environmentally unfriendly vittu kioski, että ei siinä mitään. Noniin. Tai en minä tiedä kenestä sä puhuit, mutta niin kuin tolleen yleensä niin. Joo. Sitten no mä nyt lähden taas niinku kilpikonna puolustuksella tähän näin, että ymmärsin tehtävänannon väärin ja kun näitä 4 tein, no siis kaikkihan nämä nyt on mainosjinkku, toi polkupyörä nyt piti saada vaan tosta pois alta. Mutta sitten tää seuraava, niin kun tätä tein, niin mä visioin tän silleen, että tää olisi televisiomainos. Elikkä mä laitoin silmät kiinni ja visualisoin tätä. Mulla siis aiheena on maitotuotteet tässä. Okei. Ja tää on hiukan pitempi. Don't worry, noi seuraavat tulee olemaan lyhyempiä, mutta maitotuotteet, niin mä hain tähän vähän semmoista erottista latausta ja että siinä mainoksessa sitten, että siinä olisi vähän silleen tummahkot ehkä punertavan sävyiset taustat ja siinä sitten viehättävä daami ja tämmöinen karismaattinen herrasmies, niin yhdessä näistä maitotuotteista sitten niin kuin imee kermaa ja
näykkii juustoa siinä sitten samalla. Ai, tosta tulee kaksimielisiä asioita mieleen. Joo, niin tääkin ehkä menee enemmän sinne biisin puolelle, mutta visioikaa tähän näin televisiomainos tähän päälle, eli ei pelkästään audio, mutta myös niin kuin visualization. Niin Selvä. Maitotuotteilla sitten mennään. Lähteekö täältä? Kyllä. Niin No lähteekö? Ilma voi nousee, ei pysy kurissa. Lusikka värisee jo ensi puraisussa. Juusto vietelee, sulaa hitaasti. Maito kuiskaa, ota rohkeasti. Kerma kuohuu, mieli pehmenee. Lusikka liukuu, huokaus syvenee. Ei sovellu laktoosi intoleranteille. Voi aiheuttaa röpötystä ja pyrstöyskää. Kaikki eivät kestä näin, hehmeää nautintoa. No oli ihan kuule, nyt täytyy sanoa, että redeemed yourself tosta edellisestä. Tässä ihan ensimmäisenä tuli mieleen, että Celine Dion ja Paulik, kun laitetaan yhteen ja ruvetaan mainostamaankin sitten Valion maitotuotteita, niin se oli tässä. Tämä oli TV-mainoksena tämmöinen samantyyppinen, kun nämä on nämä Paulikin mitä ne menee, ne missä on Täydellinen kahvinautinto. just, tää oli siihen suuntaan menevä. Joo. Mut niinku tossa ei sanottu brändiä kertaakaan. Ei sanottukaan, mutta se just pohjustin, että televisiomainos, niin siinä kohtaa kun toi biisi lähenee loppuaan, niin siihen tulisi sitten se brändin nimi. Tähän tulee, me laitetaan... Ei Valio, vaan tää on kuvitteellinen, ehkä perustan tämmöisen niin kuin oikeasti kermanvatkausputiikin joskus, mutta siinä nyt, tähän saadaan jossain kohtaa jotain visuaalejakin jälkieditissä, niin tää nyt oli, sanotaan vaikka, että tää on Jälkiliukkaat juustot on tämän yrityksen nimi, niin se teksti tulisi sitten tuossa televisiomainoksen Kyllä. lopussa siihen. Joo, sehän on mun vuoro. Se on sun vuoro. Mä vedän tän seuraavan. Mulle arpaus on semmoiseen tuoteperheeseen kuin hammastahna. Niin mä ajattelin, että Kaikille arkipäivää. niin. Ja kaikki tietää mitä se on. Siinä pitää jollain tietyllä tavalla erottautua muista, koska niitä saa hammastahnoja ihan helvetisti noissa kaupoissa. Niin without further ado, Hammasritari-nimisen hammastahna brändin mainos. Onko lapsille suunnattu? No, sen kuulee tästä. Hei, jos hammaspeikko pääsee riehumaan, alkaa äitillä päässä kiehumaan. Hammasritari aamuin illoin, leivot suussa pysyy silloin. Et tarvi hammaslääkäriin, kyllä hurmaat vaikka jääkärin. Hammasritarista
Joo. Täytyy sanoa, että sä viet tässä mua kun Pässiä narussa. Kyllä. Viet niin sanotusti kuin mätää kukkoa. Joo, toimitteli. Ja siis enemmän nämä sun on ollut selkeästi radiojinkkuja kuin noin mun. Et mulla oli toi ensimmäinen oli punkkibiisi, toinen oli televisiomainos. Tosiaan niinku, jos biisin tekeminen olisi ylioppilaskirjoitusten aihe, niin mun pitäisi lukea se kysymys kyllä vähän tarkemmin. Vähän mennyt ohi. No mutta Joo. ei se mitään haittaa. Ja oli siis lapsille suunnattu, ainakin lyriikoiden perusteella. No mutta eikö se ole aika hyvä? Ja sitten mä Joo. mietin, että kun noita pitää jollain erottautua nyt tuon ruohosipulin makuun. Se oli erittäin hieno twisti tohon noin. Jes, kyllä mä pidin tästä näin. Joo. Nice. Siis, se sun ensimmäinen oli toi farkkuhomma. Mä pidin tästä eniten. Eli tää on nyt tällä hetkellä, varmaan voidaan kollektiivisesti olla sitä mieltä, että tää on selkeästi se ykkönen näistä, kun ollaan 4 nyt 8 käyty läpi. No jos sitä mieltä ollaan, niin ollaan. Joo. Tää seuraava, niin mä laitan sulle tänne ihan noin lyriksit. Ne tulee kans tähän, niinku, jos ei... Pitääkö niinku lukea lyriksit, No, kun niitä ei kuule tosta silleen oikein vai? Minä kerron tässä nyt, kun tää on mun juttu. Niin Joo, niin mulla oli aiheena siis Zumba-tunnit oli tämä. No niin. Ja koska Zumbahan on vähän tuommoista lattarihommaa, niin mä hain tähän pikkusen tuommoista niin kuin eksoottisempaa akustiikkaa. Accenttia, eli aksenttia hain tähän näin. Niin noi sanat on ehkä, voi olla vaikea niin kuin lukuisia ja voi olla kuunnella. hieman vaikeita ymmärtää. Niin lyriikat tulee sitten näihin visuaaleihin tähän, tai jos ei sitä saada aikaiseksi, niin ainakin sitten tuohon niinku descriptioniin. Mutta mä nyt sulle näytän tässä näin, laita sieltä soimaan Zumba-tunnit ja lue siitä niitä lyriikoita sitten sitä mukaan. No niin. Lanteet kainuu, peppu heiluu, reidet tärisee, älä säästele. Zumba, after dark, aikuisen makuun. Zumba, after dark, tumujumpa kukkuu. Zumba, after dark, aikuisen makuun. Zumba, after dark, tumujumpa kukkuu. Hyvä. Olit sitten Eveliinan palkannut laulamaan sulle Zumba-tuntimainosta. Joo, ja en pelkästään palkannut tuohon laulamaan, vaan maksoin myös hänen Espanja-aksenttikurssiinsa. Niin, ja pääsitkö hänen Zumba-pukuun? Ei, vaan tulin ihan omiin kuulen niin kuin pierukalsareihin. Okei. Joo. Ei, siis toi oli ihan hyvä. Tuossa oli ehkä vähän semmoista, että kun tuossa oli niin kuin, en mä voi sanoa, että olisiko toi mamu-aksentti, vai oliko toi Suomi-tyttö, joka laulaa vähän huono suomi. No, Mutta joo, niinku mulle tuli mieleen tuosta Eveliina, joka laulaa espanjalaisittain vähän huono suomi. Ja Joo. niin kun, kyllä mä Eveliinan Zumba-tunnelle Niin minäkin. saman tien olisi käsi pystyssä. Kyllä. Mä olisin siinä ekana jonossa. Mä voisin olla siellä silleen niinku verhojen takana, silleen housut. Ihan muina John Lovitseina kurkisteli sit siellä. Mutta joo, ihan siis nyt kun sanoin, niin kyllähän toi Eveliinalta kuulosti, se ei ollut alunperäinen tarkoitus, mutta hänellähän on vähän tuommoista lattarityyppistä. Että on kylmiä väreitä esimerkiksi tulee ensimmäisenä mieleen, siinä on tuommoista vähän lattari. On muitakin biisejä. Eveliina on ihana. Joo, Katso tämä ja slaidaa mun DM. Tänne kanssa. Ei kun sulla on se, mikä Elina Tervo, joka laittaa sulle viesti. Oikeasti se on Jari Tervo, joka laittaa. Jari Tervos laitaa mun DM, kyllä. Joo, ei tosta, siis toi oli mun mielestä ihan niin kuin, ihan hyvä. Toi olisi jopa toiminut semmosena, että kun tosta pidentäisi, niin kyllä toi nyt Evelinan levylle menisi. No ei se nyt ihan... Zumba-pukuun niin kuin
Kyllä, jos joku tulee Evelinan Zumba-pukuun, siinä Jos joku tulee Evelinan Zumba-pukuun, niin se olen minä. Joo. No niin, without further Mut hei, ado. No, sen verran, niin mähän parannan tässä kuin sikajuoksua, niin että nyt toi oli jo niinku selkeästi toi oli jo niinku enemmän sillä- radiojinkku, mikä tässä oli. joo. Siis nyt sä oot jo noussut silleen listalla, että ne mun jutut ja sitten toi. Niin. Joillakin se rima on täällä, joillakin se on täällä, mulla se on täällä. Kyllä. Seuraavaksi mulle osuu sellainen hassu homma kuin grillihiilet. Joo. Ja nehän nyt on tommoista, en mä ole ainakaan ikinä ollut itse sellainen hiiligrillaaja, että mä olisin hifistellyt ja ostanut jotain vittu, tiedäks Jack Danielsin makuisia hiiliä, jolla tulee hyvä pihvi. Varmaan on hiilet tarkoitettu maisteltaviksi. Niin, ei, mutta kato, kun ne palaa, niin niistä tulee joku Niin. vittu tammitynnyrin stench. niihin Tulee pihveihin. satulaan makuisia pihvejä. Niin, niin joka tapauksessa niin en ole sellainen himogrillaaja, että mulla on hiili. Joo. Siis hyvä kun sanoit ton, että sä et niinku hiilillä grillaa, mutta silloin kun sä grillaat, niin sä oot aika usein itse hiilenä. Tuli vähän niin kuin myöhässä toi. Niin. No ei se mitään. Tämmönen, no aina Mutta palaa. joo, tää on nyt sitten niin kuin grillihiili. No niin, pistetään rillate ja höylate. Rillaten höylät. Muovinorsu, miten voin auttaa? Muori sanoi, että mun täytyy alkaa grillata. Enkä tiedä miksi. Olisiko sillä nälkää? No ei voi olla, kun just syötiin. No, haluaisiko se sitten näyttää naapureille teidän Weberin? Vittu vielä mitään Weberiä ole. Vanha ominen palogrillin puolikas. No ehkä se haluaa polttaa talon ja tehdä vakuutuspetoksen. Meiltä saat hiiliä, vaikka krematorioon. Olen matkalla. Osta meiltä hiiliä, voit grillata vaikka siiliä. Muovinorsuhinnat hakkaa, paskat kilpailijoillakaan. Joo. Muovinorsu on tämmönen uusi, vähän niin kuin botonet puuilo tyyppinen. Selvä. Mutta toihan muovinorsu, niin sittarillahan on jo tää niinku puhallettava mammutti, kun niillä on ne No mammuttimarkkinat. mammuttimarkkinat, siis sulla on mammuttimarkkinat, ja jos sun firman nimi on Muovinorsu, niin on se nyt ihan eri asia. Joo. Nyt täytyy sanoa, että sä tulit pikkusen nyt niinku, et nyt hirveän monta askelta taakse, mutta pari tohon edelliseen verrattuna. Että Joo, tää oli vähän samaa mieltä. Tää on mun mielestä huonoin näistä mun jutuista tähän mennessä. Menee johonkin niin kuin sun skaapunkin, niin kuin, just vähän sun skaapunkin yläpuolelle, mutta ei paljon. No kyllä sen, no ei paljon, mutta ei niin vähäkään. Mutta siis TV-mainoksena olisi ollut toimivampi, kun itse mä ajattelen siis niin kuin silmien kautta. Visuaalisesti. Niin, Joo, koska siinä on palannut talot ja... Niin, koska silmät on sielun peili. Niin, siis mainosbiisinä hyvä ja ei jäänyt epäselväksi, että mitä tässä mainostettiin. Ja kyllä tuossa oli nokkilaa toi, että grillihiiliä, joilla voit grillata vaikka siiliä. Niin tolleen, että niinku Petalle terkkuja ilmeisesti lähetit siinä vähän. Pidä. Joo, people eating tasty animals. Ei sitäkään varmaan enää ole, kun Trumpi on perunut kaikki. No varmaan joo. Mut joo, hyvä mainosjinkku, mutta mieluummin telkkariin toi kuin radioon. Käy. Ymmärrän yskän ja täysin tähän yhdyn. No sitten, tässä tulee mulla nyt 2 näytettä. Molemmat on lyhyitä ja se tulee siitä ensin tosiaan. Ja mullahan oli tämmönen aihe kuin uimahousut. Ja niitä nyt, mä en ole ikinä varmaan nähnyt niinku uimahousumainoksia, puhumattakaan, että mä olisin kuullut uimahousumainoksesta. Se on kyllä Virgin Grounds. Niin, että varmaan nyt on joskus jotain niinku printtimediaa ollut tai tommoista, että niinku, et osta... Printtimediassa on nähnyt ihmisiä uima-asuissa ja ilman. Niin, ja
Joo, en mä nyt lähde tosta sen enempää, mutta joo, uimahousut, mulla on tässä 2, koska mä en osannut päättää, että kumpi näistä, niin soitetaan molemmat. Niin lähdepä siitä ensin. Ensimmäinen versio uimahousut. Joo. Nyt alkaa polskiminen, koineiden roiskiminen, jokaisessa oma kohteessaan. On vähän kisautaassaan. Roisko ja riemu, uimahousuja taperoille. Ota seuraava heti perään, niin käydään sitten läpi. Nyt alkaa polskiminen, koineiden roiskiminen, jokaisessa oma kohteessa. On vähän kisautassa. Roisku ja riemu, uimahousuja taperoille. Roisku ja riemu, uimahousuja taperoille. Hauskat! Näissä oli ihan tuommoista perinteistä niinku, puuhamaa on paskapaikka. Mulla tuli siitä eka haitarista tuli kans sama mieleen, että Joo. Toi ensimmäinen ihan selkeästi oot tehnyt nämä niinku samalla istunnolla. Ja ekas oli vähän tätä samaa, jos musteet loppuu, niin auttaa iglu. Ja Joo. tää oli selkeästi parempi tää toinen. Joo. Eli kyllä tää, niinku, tää kakkoshomma meni jatkoon ja kyllä se, mikäs helvetti sen nimi oli, joka on niinku nää tehnyt just näitä jinkkuja, joku Mika. no siis puuhamaan on tehnyt Michael Downhouse, eli Mikko Alatalo. Joo, mutta sitten oli nämä, mitä nämä nyt on, nämä Visulahti, siinä on kesäloman tahti, ota suunnaksi Visulahti. 3 kohdetta kerralla, kaikki on Saimaan rannalla. Visulahti. Siinä on muuten, se on vuosikymmeniä kestänyt ja se on myös Joo, niin mutta päähän se on jäävä. joku Mika joku. Mika Sundqvist, moottoripyörä on moottoripyörämies. On, Onko? taitaa olla. No okei, On. tämä voisi melkein tarkistaa. Joo, Mutta voidaan tarkistaa, mutta Joo. veikkaan, että juuri näin Joo. oli. Joo, tykkäsin. Jolppi parantaa asemiaan. joo. Menikö tällä hetkellä, tämä oli Ei tää nyt ykköseksi mennyt. Tää oli omasta mielestäni omista tekeleistä paras ehdottomasti. Joo. Eikö, Radiojinkuksi. niin, eikö ykköspaikkaa pidä vielä toi, mikä se oli? Se oli se mun, se ei ollut toi jeansin mainos, vaan se oli se, Eikä ollut toi... se, oli se hammastahna. Hammastahna oli hyvä. Joo. No, sitten. Onko se mun vuoro? Mulla on Kaikki tehty. kortit heitetty. No niin, tää olikin vähän semmoinen kinkkisempi, koska mulle tuli arvonnassa estrogeeni, naishormoni, ja sehän niin kuin luonnollisesti, jos jotain niin kuin Siinä kohtaa, kun hormoneja jaettiin, niin sulle pamahti estrogeeni. Niin, mutta kun tässä mietitään näitä, että niin kuin minkä tyyppistä produktia olisi niin kuin tarjolla, kun estrogeenia aletaan markkinoida. Estroglyserini. Niin, eli nehän kaikki estrogeenijutut, tuotteet, niin nehän liittyy tuohon naisten vaihdevuosi-hommiin. Niin siihen loin tämmöisen uuden brändin ja uuden tuotteen, josta sitten tämä seuraava mainos. Onko tää Arttu Viskari tehnyt tämän? Se alkaa niinku tästä. Vaihdevuodet voivat olla rysähdys, mutta ei silti mikään elämän pysähdys. Kuumat aallot ja hiki nousee pintaan, voi tilanne alkaa puristaa rintaa. Kun estrogeenin määrä sakkaa, on ravisteltava pakkaa.
Femina Flow on tehokas estrogeenivalmiste. Vaihdevuosien oireiden hoitoon. Se korvaa elimistösi laskevaa estrogeenitasoa ja auttaa sinua pysymään vauhdissa mukana päivin ja öin. Femina Flow elämäsi rytmissä, sinun ehdoillasi. Femina Flow on reseptilääke vaihdevuosien oireisiin. Käyttöaiheena estrogeenin puutteesta johtuvat oireet. Tutustu huolellisesti pakkausselosteeseen ja keskustele hoidosta lääkärisi kanssa saatavilla apteekistasi. Myyntiluvan haltija Femdom Pharma. C-merkitty lääkinnällinen laite. Joo, siis ennen kaikkea biisinä erittäin hyvä. Siis tuli positiivinen tunnelma heti niin kuin alusta lähtien. Vähän pitkä ehkä radiojinkuks. Oli, joo, tuossa on aika paljon, niin kuin oli noin introt ja outrot, Joo. teki sen, joo. Mut joo, hyvä mainos. Vähän, mikä tuo oli, Femdom? Femdom oli se firma, joka markkinoi tätä, ja tämä oli, en mä nyt itsekään muista tuotteen nimeä, mutta se oli joku Femina Flow. Femina Flow. Joo. Se on muuten hieno tuotteen nimi myöskin. Eikö se olekin? Joo, siis Täysin niin kuin, tätä varten keksitty estrogeenilääkityksen nimi. joo. Mulle jäi tosi positiiviset fiilikset tosta. Mä haluan sitten, että sä lähetät nuo omat biisit mulle Totta kai. tässä jossain kohti, niin mä laitan ne tonne omaan playlistiin myöskin. Joo, mutta ei tarvi olla vaihdevuosien semmoinen synkkä pylvi. Niin, ei tarvikaan. Mutta mä olisin vähän toivonut tossa, kun sä tykkäät noista niinku, loppusoinnuista noissa säkeistöissä, niin siinä, että kun kroppa sakkaa, niin kyllä mä olisin toivonut, että Alkaa se niinku, pukkaa kakkaa. niin, Mä jotain tiesin, mä tein tohon tommosen kääkin ihan suvavarta. jotain tommoista mä olisin toivonut. Mutta sehän olisi ollut oikeasti piste iin päälle niinku closure-tyyppinen ratkaisu. Et mulla oli viimeisessä biisissä, niin mulla oli altaassa pissaa, niin kyllähän sulla olisi pitänyt olla kakkaa tossa noin. Mut joo, mun mielestä tää oli ehkä, biisinä ehdottomasti näistä oli sun paras, mutta kyllä toi Hammastahna maailma. Hammastahna. Miksi mä en muista sitä, mikä on mun lemppari? Joo, voidaan vetää se uudestaan. Vedetään vaan. Hei, jos hammaspeikko pääsee riehumaan, alkaa äitillä päässä kiehumaan. Hammasritari aamuin illoin, legot suussa pysyy silloin. Et tarvi hammaslääkäriin, hymyllä hurmaat vaikka jääkärin. Hammasritarista hampi tykkää, muista aina harja suuhun lykkää. Hammasritari, hammasritari, sylitolilla ja ruohosi tulilla maustettu hammastahna. Hammaslääkäriliiton suosittelema. Joo, kyllä toi on hyvä. Ja varmaan ollaan yhtä mieltä siitä, että mun paras oli se uimahousuja taaperoille. Joo, Laitetaan sekin uusiksi, niin hei, Kyllä. me ollaan valittu meidän parhaat. Te voitte tuolla äänestää, kommata ja Todellakin. subscribea ja follata meitä. näin voidaan. Skrikidi. Nyt tulee Jolpin uimahoususta Joo. se parempi versio. Plats, plats, nyt alkaa poskimielen plats, plats. Tuo meille roskimielen plats, plats. Jokaisessa on oma kohteensa, plats, plats. On vähän pissa altaassa. Roisku ja riemu, uimahousuja taaperoille. Roisku ja Riehun! Mahousuja taaperoille! Joo, toi oli yritys nimeltä Roisku ja Riemu. Ja siis tekee pelkästään lapsille noita uimapukuja, uimahousuja.
Joo, siellä on ainoastaan töissä semmosia niinku setämiehiä, jotka tekee lasten unelmapukuja. Mut Se yrityksen on perustanut vittu Jeffrey Epstein ja Niin on. Joosef Fritzl. Okei, nyt meni Me synkiksi. tehtiin eilen pari semmoista ekstraa, mistä me niinku saatiin tää idea. Joo. Niin löytyisiköhän ne täältä jostain? Niin, eilen kun ajettiin tänne teille päin, niin mä heitin vaan joku asbesti-astmapiippu läpän. Joo. Niin joo. siitähän me sitten saatiin Katsotaan, mä mun mielestä merkkasin tänne jotain. Mikähän toi on? Tää on just se meidän No, ne on järjestyksessä. niin on, eli tätä vanhempaa. Nää on vähän huonon nimisiä, näitä on vaikea saada. Se pitäisi tossa laittaa aina ensimmäisenä se nimi sinne. Se ei ole toi, koska voikaan tätä niinku katsoa täältä jotenkin silleen, että se ei rupea soittamaan sitä, että ei tuu niinku paskaa Siis toi on vaaloilla. erittäin kätevä työkalu, mutta kyllä on puutteita tuossakin. Tää on tosi viihdyttävää varmaan teille katselijoille ja kuuntelijoille siellä. Että... Joo, olemme pahoillanne. Olette pahoillanne. Viihdytä sä niitä, niin mä etin täältä jotain. No mitäs mä nyt viihdytän tässä näin? No ihan viihdytät nyt. Viihdytät. Ootteko ikinä kuullut satiaisvitsiä? No, No et saatana sitä kyllä No kerro. ei sitten. Laittakaa DM:ää, niin... Menisikö tämä? Montakohan kertaa mä oon DM heittänyt tähän? Ei pitäisi heittää. Kyllä. Ei Mä en pitäisi ole enää sen olla ikäinen, että mä voin paskaa. tuommoista. Laita sieltä nyt joku. Paskaa. Nää on vitosia. Kokeillaan vaikka toi. Eli tässä oli just se semmonen niinku pseudotuote, jota ei ikinä voi olla markkinoilla, koska se nyt on niinku kaiken kaikkiaan niin omituinen, että ei tommoista oo. Niin soitetaanpas tämmönen. Särsitkö hengenahdistuksesta? Ei hätää, apu löytyy läheltä. Asbesti, astma, piippu, keuhkot kiittää. Asbesti, astma, piippu, 2 suihketta riittää. Asbesti, astma, piippu, et voi enää siintää. Varoitus vaikuttavana aineena asbestos ei raskaana oleville eikä tiineenä oleville kissoille. Mikäli olet yliherkkä huumorille, konsultoi psykiatriasi. Asbesti, astmapiippu. No niin, no nyt Joo. Tuommoista eilen tehtiin ja noitakin on monia versioita, että kun Totta kai. tykätään rikkoa näitä genrerajoja. Tuo oli meidän yhteinen proggis. Tai mä toimin siinä idean isäntänä. No mitäs, Ja- miten sulla on mennyt tämä prosessi? Miten sä oot niinku näitä, siis nämähän on totta kai, jos ei niinku kaikki ole sitä tässä kohtaa älynnyt, ne jotka ei ole tätä älynnyt, niin ei tarvi enää niinku katsoa ikinä mitään meidän juttua tai kuunnella. Mutta niinku, mehän tehdään nämä kaikki tekoälypohjaisesti, nämä jinkut ja dinkut. Mutta se, että millä tavalla ja mitä ne on, älä mene sinne, kun se kamera kaatuu. Niin siinä on niinku eri malleja ja metodeja. Eli miten sinä olet päässyt tilanteeseen, että sinulla on ollut nuo sanat ja systeemit noihin sinun mainoksiin? No ensinnäkin pitää päättää se aihe. Sen jälkeen mä tekoälyn kanssa juttelen ja pohdiskelen, jaahastelen jopa, että mites tämän asian kanssa tehdään. Mä laitan sinne yleensä, että hei, olisi tämmöinen mainosjinkku, mikä pitäisi tehdä. Aiheina on tämä ja tämä, eli tämmöistä palvelua tai tuotetta
operoiva, Ois tämmönen mainos operoiva yritys. jossa Anna mä nyt, oot sinku. anna mä nyt selitän. Sorry. Älkää kolistele sitä kaljakessi. Niin. Niin, elikkä siis kerron ystävälleni tekoälylle, että tämmönen idea, Ainoalle ystävällesi. AI nolle ystävälle, hehe. Ja. Niin kerron nyt tämmönen idea ja näitä sanoja tässä pitäisi olla ja nämä sanat kuuluu ehdottomasti olla. Tyyliltään voi olla pikkutuhma, nokkelahko, erottissävytteinen, lapsellinen tai mitä ikinä sinne haluaa laittaa. Ja sitten tekoäly, hän syöttää mulle sieltä niin kuin idean. Mä sanon, että korjaappa kuule paskiainen noi kielioppivirheet, käytä enemmän tai vähemmän loppusointua kautta riimittelyä. Ja sanon, että lyhennä tai pidennä tai että niin kuin painota kertosäettä ja jatkuvuutta ja toistuvuutta tietyissä kohdissa. Ja myöskin riippuen siitä genrestä, minkälaisen mä haluan, että se on se biisi, niin mä tekoälyltä pyydän siinä kohtaa, että tämä voisi olla tämmöinen räväkkä, aikuisille suunnattu, punkahtava, anarkistinen tai niin kuin lapsellinen myöskin tähän näin. Ja siis niin kuin monia eri prompteja pystyy, tai siis ehdotuksia pystyy sinne laittaa ja siinä kohtaa, kun ollaan tekoälyn kanssa yhdessä päästy yhteisymmärrykseen, niin mä teen vielä pikkuviilauksia tekoälyltä salaa sinne, että se niin kuin, no itse kun olen... Suuttuuko se tekoäly siitä, kun sä Ei, kun mä teen sen eri platformilla. No niin. Niin itse kun olen kuitenkin laulanut ja soittanut rumpuja, Miten rumpuja lauletaan? Mä oon soittanut rumpuja erikseen ja laulanut erikseen ja soittanut kasupilliä ihan kuule live audiencein, live-yleisön edessä useampia kertoja, niin mulla on musiikista sen verran tietotaitoa, koska olen myös ukulelen, kitaran, basson ja monen muun soittimen iloinen omistaja. Niin tiedän musiikista sen verran, niin mä pystyn sitten niitä viilaamaan. Ja sen jälkeen, kun on lyriikat saatu kasaan ja tolleen, niin mä hyppään tommoseen. Mä en edes rupea mainostaa, koska muuthan vie meidän leivät sitten. Joo, tässä ei siellä niinku, ei, brändit on erikseen. Niin Tai sitten mä menen toiseen tekoälyhömmeliin, missä sitten itse tämä biisi tehdään. Elikkä mulla on siis niin kuin sanoittaja ja säveltäjä on palkattu erikseen. Itse toimin sovittajana ja sovittelijana ja tuottajana, julkaisijana ja niin kuin vastaavana tuottajana. Levyyhtiö mogulina. Ja edustajana. Niin sinne mä laitan sitten, että minkä tyylisen mä haluan, että se biisi on. Montako kertaa siinä toistetaan kertosää. Tuleeko siihen jotain bridgeä, tuleeko intro, tuleeko outro, tuleeko niin kuin pelkkiä sanoja tai puhuttuja sanoja tai disclaimereita sinne. Niin helppoa kuin kehitysvammaisen lapsen hakkaaminen telamiinalla makuupussiin. Huppista, tosta pitää sensuroida kyllä. Ei, tää on dogma. Okei, selvä. Joo. No, kiva kun kysyit, että miten se mun prosessi etenee, niin aika erilaisesti. Okei. Eli mä oon tehnyt sillä tavalla, että kun me eilispäivänä keksittiin, että tämmöistä tehdään, niin mä rupesin sitten niin kuin miettimään näitä ajatuksia näihin mun aiheisiin. Ja mä ihan kuule itse tommosena näppäränä kirjailin lyriikat. Mikko Eno kirjoilee. Niin, eli mä en käyttänyt tekoälyä noihin lyrikoihin yhtään. Onko näin? On. Ja sitten se... No ilmanko siellä oli niin paljon sitä loppusointua käytetty? Joo, ja sitten sen jälkeen tuolla alustalla, niin missä toi biisi niin kuin sitten sai tämän lopullisen forminsa, niin kyllä mä joudun siellä tekemään aika monta versioa ja muuttamaan erinäköisiä juttuja, että niin kuin toi
se, että millä tavalla saa esimerkiksi vaihdettua mies- ja naislaulajaa ja oikeasti niin kuin sen genren ja sen tyylin just semmoiseksi kuin itse haluaa, niin aika helvetinmoinen soppa. Mä tein tästä meidän ykkössuosikista, Joo, joka on meidän ykkössuosikki, mutta ei välttämättä teidän. Mennään siihen. Niin, Sivuutetaan vielä toista, kerro tämä prosessi, niin sitten valotetaan tätä taustaa, että mistä tämä koko show lähti. No mä olin just kertomassa sitä, mikä toi oli tämmönen välipyllähdys. No, käy nyt ensin nämä jinkut läpi tässä näin. Mitä? Mitä laiha poika miettii? Kuka mä olen? Guacamole. Niin. Joo, okei, ei siis... Syksyllä tapahtui tämä niin kuin, AI-musiikin Murros. meidän kohdalla joo, mutta siis se, että herättiin siihen, että hei, me voidaan olla oman elämimme artuviskareita. No vähän joo, kyllä. Joo, mutta tämähän nyt meni niinku mä olin kertomassa tätä mun prosessia ja sä rupesit väliin heittää jotain No, niinku ihan paskaa. No en mä nyt ihan paskaa heitä tässä, mä halusin vaan päästä ääneen, koska mulla on miellyttävämpi radioääni kuin sulla. No totta, ihan täysin allekirjoitan ton. Mutta edelleenkin tämä meidän prosessorisysteemi, millä tavalla me näitä asioita tuotetaan, niin se on hauska, että se on eri. Mm. Ja niinhän se pitää ollakin, koska muuten kaikki olisi niin kuin samaa saatanan tauhkapaskaa. Joo, mutta se tosiaan silloin syksyllä, kun tehtiin se, niin sehän lähti siitä, että mä kysyin, kun mulla oli aamulla soinut päässä biisi, mikä on meidän yhteinen juttu, että me aina kysytään silleen, kun samasta paikasta herätään, että no mikäs on tämän aamun korvamato, niin mä sanoin, että onko Arttu Viskarilla semmoinen biisi, että missä se laulaa asunnosta, ajoneuvosta ja ammatista ja Ajokortista. jostain tuommoista, AAAA on sen biisin nimi, niin mä en ollut varma, että oliko mä nähnyt unta, että semmoinen biisi on. Mä kysyin sulta, että onko semmoinen biisi, sanoin, että on. Ja sitten sä rupesit näpyttelemään siellä nipunapu tietokoneella. Ja sitten yhtäkkiä sä olit siellä, että kuuntelepa tää. Ja siellä oli niin kuin ensimmäinen versio tästä meidän hittibiisistä nimeltä Lottopotti. Kyllä me ne lyödään tonne Spotifyhin. Jättipotti. Niin kyllä me lyödään se tonne Spotifyhin ja myöskin toi YouTubeen jossain kohtaa teille kuunneltavaksi, niin kuin myöskin nämä muut meidän greatest bitsit. Joo, ja itse asiassa jos me laitetaan se, mä yritin julkaista meidän jättipottia ihan Spotifyn biisinä, niin siinä oli vähän tommosia teknisiä haasteita, mutta jos me laitetaan se osaksi tätä podcastia, Voidaan laittaa loppujinkuksi tähän. voidaan laittaa ja sillä tavalla, että jengi pääsee kuuntelemaan sen meidän jättipotin. Ja sit mä oon kuullut, että tuolla pohjoisessa niin meidän Talven selkä taittuu -biisi on ollut ihan käsittämätön hitti. Mulla on taas Nyt me laitetaan jättipotti soimaan. laitetaan jättipotti. Palataan sen jälkeen vielä näihin meidän juttuihin. Näihin kuvioihin, Kyllä, näihin joo. tunnelmiin. Noniin. Laitetaan jättipotti sieltä. Porno Hammondi. Pitää ne lyriksit saada tähänkin laitettua jotenkin. Se oli lauantai ja saunan jälkeen. Sohvalla piereskelin. Tuplavuorojen jälkeen elämääni vittuuntuneena nieleskelin. Käsissä lottokuponki ja kalja. Joka lauantainen malja. Pallojen putoilua katsoin. Äänekkäästi murisevin vatsoin. Kalja tölkki kädestä matolle kilahti. Kun viimeinen numero telkkarissa vilahti. Vaimo huusi keittiöstä. Ei kun siivouskaapista luttua. Mä kävelin sen luo ja sanoin. Nyt alkoi elämä muuttua. Enkä
mua. Sanoin kuule vaimo, nyt se miljoona potti tuli ja meidän suhde keväisen lumiukon lailla suli. Mä otan passin, lähden sinne missä aurinko on aina kuuma. Sä voit pitää talon ja homeisen saunan, senkin kurttuinen puuma. Nyt istun rannalla ja katson kun aurinko laskee meren vieressä eesti. Poika huikaa ystävällisesti. Puketin yössä tapasin sitten enkelin, niin kauniin. Sen nimi oli B, se nauroi ja sanoi Find my yeah. Hän kuiskas korvaan. You so handsome, me love you long time. Mä uskoin kaiken, olin sulavaha. Se oli helppoa, kun taskut oli pullollaan rahaa. Viikko siitä temppelissä munkin meille siunauksen antoi. Mä en ymmärtänyt mitään, ennen kuin B mun sormusta kantoi. Sanoin kuule vaimo, nyt se miljoona potti tuli ja meidän suhde keväisen lumiukon lailla suli. Mä otan passin, lähden sinne missä aurinko on aina kuuma. Sä voit pitää talon ja homeisen saunan, senkin kurlahtanut puuma. Nyt istun rannalla ja katson kun aurinko laskee meren vieressä eesti. Poika huikaa ystävällisesti. Täynnä mun paratiisiin iski pieni piikki, kun silkki kimonon alta pilkisti tiikki. Enkelille oli vähän isompi yllätys paketissa, joka lienee mahdollista vain Phuketissa. Aamulla kun heräsin ei näkynyt peetä, oli lompakko ja rakas mennyt, en saanut edes teetä. Jätti viestin peiliin. Thanks for money, honey, see you never. Siinä meni miljoonat ja mun elämäni whatsoever. Sanoin kuule vaimo, nyt se miljoona potti tuli ja meidän suhde keväisen lumiukon lailla suli. Mä otan passin, lähden sinne missä aurinko on aina kuuma. Sä voit pitää talon ja homeisen saunan, senkin rupinen ja puuma. Nyt istun rannalla ja katson kun aurinko laskee meren vieressä eesti. Poika huikaa ystävällisesti. Aurinko laskee oranssina, hehkuu taivas. Olispa vaikka se ex ja vuorossa ojaa kaivas. Oli siinäkin puolensa, vaikka aina se valitti. Nyt on taskut tyhjät ja riesana hepatiitti. Se oli semmonen, että oli... Noniin. Tätähän, siis sen jälkeen kun sä se ensimmäisen draftin soitit, niin siis mehän leivottiin oikeesti tätä, siis... Varmaan 8 tuntia. No ei nyt ihan 8, mutta kyllä siinä nyt 5 tuntia ainakin meni, koska tässä oli just se, että me haluttiin noin naisäänet, mitkä tässä kappaleessa on. Ja sitten toi miesääni silleen, juman kautta, että se oli vaikeaa. Että kyllä toi tekoäly, niin ei se onneksi kaikkea tajua vielä. Mutta kyllä siinä meinasi mennä hermo, että siellä oli muutama helmi ennen tätäkin, mitä tehtiin, mutta sitten siellä meni just ne niinku thanks for money, honey, see you never jutut, niin ne meni jotenkin päin persettä. Niin, meni sillä tavalla, että se oli miesääni, joka sanoi Niin. thanks for money, honey. Niin, ja sitten se jatkui se viimeinen kertsi tyyliin niin kuin naisäänellä, mikä, et, tätä me leivottiin. Ja Tätä leivottiin. Ja siis varmasti yli niin kuin 30 versioa ennen kuin kyllä. tämä. Ja sitten innostuttiin siitä ja mä tein sitten semmoisen, mikä mä koen, että on biisinä ehkä mun paras, niin Anopille kylään ja takaisin. Muistatko tämmöistä? Muistan. Ja Löytyyköhän sitä mistään? voi löytyä, joo, mutta mä yritän etsiä täältä sen mikä sen nimi nyt oli, se Talvenselkä taittu, joka oli vähän eri genreläinen. Täältä varmaan jostain löytyy sekin, että... No tossa joku Muista ne ajat. No ei se semmonen ole. Täällä on näitä kaikennäköisiä arabiankielisiä juttuja, mitä me kokeiltiin. Joo. No noi on niitä viskareita ja tuolla on meidän edellisen podcastin, joka on edelleen tuolla edit-pöydällä. Oota, toi on muuten, onks toi se? Ei,
Kokeillaan mikä se on. Katsotaan mitä se sanoo. Ei. Ei oo. Oota, niin toi on hyvä, kun tuossa näkyy. Katoppa sieltä, jos löydetään se Anopille kylän ja takaisin. Ei oo noin. Ei oo noin. Sulla on joku jääkaappihomma. Joo. Kato, tossa se on. Joo. Näkyykö siinä, milloin se on tehty? Varmaan jostain, mutta ei sillä ole mitään väliä, koska niinku, nyt me laitetaan seuraava. Tämä on se, mikä oli, niinku, on ollut tuolla pohjoisessa hittibiisinä. En tiedä mikä homma, mutta niinku, tämä on ollut oikeasti. Tätä on bootlegina soitettu ympäri ämpäri, levit ja rukat ja tervolat ja pervolat. Ruka ei ole Lappi. No joo, mutta menköön tähän kohtaan silleen siihen Pohjois-Pohjanmaahan. Jep, eli täältä tulee nyt Talven selkä taittuu. Ja tää on kans meidän tekemä, mutta tää on täysin eri genreä kuin mitä Tää on enemmän kyllä sun tekemä. Mä en ollut tässä Etkö ollut? En Okei, ollut osaisena. Oot sä ollut mukana? Me ehkä eriydyttiin taas, ruvettiin tekemään juttuja. Mä tein jotain tämmöistä. Tuli musiikillisia erimielisyyksiä, mutta sitten me tehtiin comeback samalla tavalla kuin Axl Rose ja Slash silleen niin kuin vittu 20 years later. Just näin. Eli sä teit jotain ska-punkkia ja mä tein countrya. Mutta tässä No, on tämmönen kyllä, country, tämä country-jyri-versio on sellainen, mikä tuolla Pohjolassa ja pohjoisessa vetää tällä hetkellä tanssilattiota täyteen. Kyllä. Ihan yllätysveto, koska mä en edes tiennyt, että oli julkaistu. Talven selkä vihdoin taittuu, valon kauniiseen se vaihtuu. Koivuhiren korvalle jo ehtii, aukeaa taas uusi lehti. Kaikkialla viheltää, luonto henkiin herää. Oi Suomen kesä, ei oo parempaa, kun mökin rauhaan saavan vajota. On järvi kirkas, vesi kutsuvaa, ei sielu kaipaa mitään muuta. Kun sauna lämpiää ja järvi hohtaa sen mielen suoraan taivaaseen johtaa. On kalasaalis tuore ja terve ja juoma vieressä mukavasti lämmittää. Ei kiire paina, ei oo huolta. Kun Tässä on katsoo muuten samanlainen lauluääni kuin sille pötkälle laulajalle. sormet tuoksuu ja aika pysähtyy tai juoksuu. Oi Suomen kesä, ei oo parempaa, kun mökin rauhaan saavan vajota. On järvi kirkas, vesi kutsuvaa, ei sielu kaipaa mitään muuta. Kun sauna lämpiää ja järvi hohtaa sen mielen suoraan taivaaseen johtaa. Mut pidä varas, älä nukahda, ettei tää kaikki sulta livahda. Jos silmät suljet liian pitkään, niin keväästä hyppäät syksyn kylmään. Vain hetken kestää täällä taika, on ohi Suomen suven aika. Oi Suomen kesä, ei oo parempaa, kun mökin rauhaan saa vain majoittaa. On järvi kirkas, vesi kutsuvaa, ei sielu kaipaa mitään muuta. Kun sauna lämpiää ja järvi hohtaa, se mielen suoraan taivaaseen johtaa. No sitä ei tarvitse. Jep. Joo, toi on siis ihan niinku, jos Olli Halonen kuulostaisi hyvältä, niin Olli Halonen kuulostaisi tohulta. Mut onko sulla WhatsApp tuossa koneella? Onhan mulla. Avaappa se, mä laitoin sieltä
sulle nyt sen Anopille kylän ja takaisin, mikä oli yksi näistä meidän ensimmäisistä innovaatioista, niin lataa sieltä se ja laita se sitten soimaan tämän mun pohjustuksen jälkeen, koska tää oli semmonen, että kun mä kavereille lähetin tän, niin... Ei Meinas vielä. lähteä. Joo, mutta... Pistää alkuun. Kun lähetin tän ystävilleni, niin hyvä ystäväni, rakas ystäväni Eero laittoi, että olipa kova styge. Ei ehkä näillä sanoilla, sanoi, että oli ihan mukiin menevä. No ei, kyllä se tykkäsi tästä näin. Eikö sano niinkään? No en tiedä. Ei, kyllähän Jotain sano. Eero jotain sano. Hän tykkäsi tästä kyllä. Kivasti Eero jotakin sano. Hän tykkäsi tästä. Ja Kivasti Eero tykkäsi tästä. No niin. Sitten hän sanoisi, että olisi hieno konsepti tämmönen, että... Eero sanoisi, että hieno konsepti olisi. Mm, Joo. Okei, en härpää. niin hän ehdotti tämmöistä juttua, että perustettaisiin bändi, joka ihan siis esiintyisi livenä, että soitettaisiin tekoälyllä tehtyjä biisejä. Tehtäisiin tekoälyllä biisejä ja mentäisiin sitten live-yleisö eteen soittamaan niitä. Hän lupautui siihen rumpaliksi ja kehotti mua opettelemaan soittamaan bassoa. Mulla tosiaan 2 niitä löytyy himasta, mutta mä oon yhtä hyvä basisti kuin Sid Vicious ja paljon huonompi narkkaamaan kuin Sid Vicious, koska en ole ikinä narkannut enkä aio narkata. Mutta basso olisi ihan kiva opetella soittamaan, koska ne on 4 kieltä, mitä olen eniten päässyt näppäilemään. No Niin takaisin asiaan. Joo, tää olisi hieno konsepti tää, että tekoälyllä tehtyjä biisejä soitettaisiin live-yleisön edessä, niin tämä on mun masterpiece. Mä en muista, et sä tainnut tähän osallistua, vaan... Ei, se taisi olla sillä tavalla, että mä tein talven selkä taittuu juttu ja sä teit tätä niin samaan aikaan. Mutta tässä on kesäisiä tunnelmia ja biisin nimihän on Matka Anopille ja takaisin. Niin No niin, annapa mennä. Vittu, hit it, bro. Oh, it's a kangaroo. Kangaroo! Anopille matka pitkä ja tiukka, rengas rikko, voi hito, oli aamu niin piukkaa, suksiboksi katolla, tavarat lentelee, heinänuha iskee, kurkku kutisee. Anopille kylään ja takaisin, kukko kiekuu aamulla liian aikaisin, lehmän paska kengässä, on vika pomossa ja rengissä, mutta ei me jäädä tänne, ei jäädä tähän. Pihassa kukko tapelu, naapureilla ottelu ei auta. Maitoa tulee, mutta se ei ole meille. Kunhan päästään vaan pois ennen kuin tulee myrskyt tielle. Anopille kylään ja takaisin, kukot kiekuu aamulla liian aikaisin. Lehmän paska kengässä, on vika pomossa ja rengissä, mutta ei me jäädä tänne, ei jäädä tähän. Anoppi sanoo, tässä teillä on vielä aikaa. Mutta mä jo mietin, miten päästään takas kaahaan. Pikkuhiljaa silmäluot painuu kiinni. Mutta ei auta, kun Anoppi vie vieläkin. Anopille kylään ja takaisin. Kukot kiekuu aamulla liian aikaisin. Lehmän paska kengässä on vika pomossa ja rengissä, mutta ei meidän jäädä tänne, ei jäädä tähän. Takaisin kotiin, mä oon aivan lattiassa, mutta ei se mitään, ei kai tää ihan mahdotonta. Ensi kerralla ehkä en lähde taas, mutta voinhan aina palata, kun sydän huutaa. Kun sydän huutaa. Dang! Siinä huomasi ehkä tuon mun perversion tuohon niin kuin punkahtavaan ja skaahahtavaan Joo. hommaan. Ja myöskin oli tossa vähän jotain tuommoista tic-tac. Kyllä ei mennäisi just sanoa, että täysin niinku TikTokin biisi. Ja mietin sitä, että miltä tämä olisi kuulostanut, kun kaikista TikTokin biisistä tehty niitä smurfiversioita. No ei nyt lähdetä siihen. Anopille takaa, Anopille kylään ja takaisin ja
Kakka on housun pohjassa kakkia. Mä en tiedä mitä smurfeja sä oot kattonut, mutta ne smurfit, mitä mä oon kattonut, ne ei oo kuulostanut tommosilta. No ei ne kyllä yhtään kuulosta. Tiedätkö muuten, että smurfit on oikeesti niinku artisteista, niin ne on top 10 myydyimmät musiikkiartistit Suomessa. Tiedän, koska mä oon ollut niitä aikoinaan myymässä. No, Silloin- ai sä otat nyt oikeesti suursmurfin roolin. En ota, vaan siellä Home Entertainmentilla mä tiedän, että siellä niinku kaikki saatana niinku smurfilevyt myi. Joo, mä oon ollut siellä myöskin töissä. No ootkin. Ja Sauli Niinistö on ollut meillä yötä. Se on hyvä rullaluistelija. Ja sillä meni polvi ympäri. Ja jos ei se tuu suoraan kertoa, niin ei me nyt lähdetä tätä. No ei. Joo. Nyt loppu lässyttelyt. Kiitos jengille. Jos haluatte joskus myöhemminkin kuulla jotain tämmöistä niinku shittiä, niin mielellään kerrotaan. Joo, slidatkaa meidän DM:iin. Taas sanoit No ihan nyt oli provosoivasti sanottu. Perkele. Niin, No niin, nyt loppu. Kiitti, hei. Oho, oli loppe. Naukkis paukkis. Siinä oli tämänkertainen Enon veneessä jakso. Toivottavasti nautit kuulemastasi ja suussasi rouskui pistaajasi. Jos et nauttinut, niin olet jo varmasti sohvallesi nukahtanut. Hyviä unia oman kullan kuvia. Nähdään ja kuullaan. Enon veneessä. Tuotantoryhmä Unipusun teille antaa omalla suullaan.